tätä kuuntelee kuitenkin varmaan semmoiset tuoreemmatkin vahvilajien seuraajat ja muut, niin sä oot itsekin aikanaan kilpailut paljonkin vahvillajeissa, niin miten sä oot aikanaan päätynyt lajin pariin? Joo, no siis mullahan mun ensimmäiset kisat, mä en muista olikohan ne 88 vai 89. Mun eka kisa oli kansainvälinen kisa tässä Joensuussa. Joensuussa mä en silloin edes tiennyt, mikä laji oli kyseessä. Mä sain siihen kutsu siihen, että haluanko tulla kokeilemaan tällaista lajia. Ja mä että no mitäs siihen, kysyn sitten järjestäjältä, että Viisi Rauno järjesti ne silloin ne kilpailut, niin kyseli, että mitä lajeja siellä on tai mitä niin kuin yleensä tehdään tuossa, niin se vaan tokas, että ne on ihan helppoja juttuja, että ei niissä niin kuin mitään sen kummasempaa, että nostellaan vähän erilaisia painoja eri muodossa, niin mä että no samahan tuo käy kokeilemaan. Siis samassa kisassa oli silloin John Paul Sigmarsson ja Jamie Reeves muun muassa kisaamassa. Mutta se kiinnosti hirveästi sitten ja siitä se lähti sitten se oma innostus sitten siihen lajiin. Mä lähdin jo saman vuoden kesänä sitten kilpaille tai sain kutsut sitten tuonne Englantiin kisaamaan ja siellä mä kisasin sitten loppujen lopuksi se koko kesän, että siellä, ja monta kesää siitä eteenpäin, eli siellä mä pääasiassa kilpailin, että siellä parhailla oli 3 kilpailua viikossa. Oho. Et se niin kuin vei sitten se laji mennessään heti. Niin mä katsoin tuosta tuolla ainakin Strongman Archivesissa oli noita ulkomaisia kisoja just joitain, niin sä oot ollut tuolla maailman vahvin kisoissa ja sitten Strongest Man on Earth, mikä on nyt tullut takas se sitten. Kyllä. Joo, siellä on todella paljon niin kuin, omalla kohdalla niin ne mun kisaura pitkälti oli noita kansainvälisiä kisoja, aina vuoteen 95 asti. Joo. Oliko sulla sellaista omaa suosikkia tai ketä sä pidit sen ajan parhaana niin? No siis mähän reenasin John Paulin ja Jamin kanssa suurimmassa osaksi, eli totta kai molemmat herrat niin on sitten niin kuin ollut. Ja sitten täällä Suomessa niin mä reenasin paljon Riku Kirin kanssa, eli siinä ne kolme niin kuin sellaista omaa suosikki voimamiestä on ollut pitemmän aikaa. No ei olisi paljon parempaa niin kuin treeniseuraa voinut olla kyllä. Että siinä on... Joo, kyllä treeniseura oli kyllä ihan parhaimmasta päästä. Ilmeisesti Jon Paul oli sitten aikamoinen tämmöinen velikulta ja tämmöinen temppuilija ja keksi kaikkea. Niin onko siitä mitään niin kuin muistoja jostain? No joo, kyllä totta kai paljon. Siis kilpailussa, kun hän oli monessa kisassa, niin kuin kaikki suuri osa muistaa, niin ylivoimainen lajeissa, niin käy sitten aina keksi kaikkia tempauksia, jos muistaakseni jossain kisassa se teki muun muassa atlaskivet silleen, että hänellä oli silmät sidottu, eli silmien eessä oli semmoinen suoja, ettei nähnyt, niin siitä huolimatta niin kivet kyllä lenti, että ei niistä, ei siitäkään haittaa ollut hänelle, että kyllä niin kuin kaikenlaisia tempauksia hän kyllä keksi, että. Joo, se oli itselläkin semmoinen
muistan, kun 90-luvulla tuli noita telkkarissa Suomessa, niin oli semmoinen oma suosikki. Ja muistan, kun Törrön Mikan kanssa kun juteltiin, niin se oli hänellekin semmoinen esikuva aina ollut. Että... Joo, kyllä se, mutta jos niin kuin mietitään tietysti mä nyt voin vaan antaa oman näkemyksen asiaan, mutta silloin noihin aikoihin, niin siinä ehkä oli vielä niin kuin kilpailussa oli hitusen verran enempi sitä show-henkeä siinä mukana kuin esimerkiksi tänä päivänä, että tänä päivänä se on ja ymmärrän täysin, että tänä päivänä on enempi semmoinen vahva urheilulaji kuin että sitä semmoista showta ei ehkä enää tänä päivänä näy, mitä silloin oli. Kyllä joo, just tuossa katsoin video, missä oli Mitch Hooper viime vuoden, toissa vuoden maailman vahvin voittaja, niin siinä hän just itse oli sitä mieltä, että historiassa on ollut just sitä, että onko tämä sirkusta vai onko tämä urheilua. Että hän oli itse vahvasti sitä mieltä, että tästä pitäisi tehdä enemmän niin kuin urheilua, että silleen se kasvaisi että sirkuksesta kukaan ei ole niin kiinnostunut, mutta urheilusta, että silloin se on mahdollista kasvattaa sitä toimintaa. Niin, mä en ehkä ihan aliviivaa koska se lajina niin kuin itsekin tehneenä, niin se kilpailijoillehan se on aina ollut niin kuin kuitenkin niin kuin urheilu ja siinä joutuu vahvasti joka lajissa haastaa itsensä, mutta se tietyllä tavalla taas itse omasta mielestäni niin se tietynlainen show-elementti, niin se vaan kuuluu tähän lajiin kanssa, että ainakin itse koen, että se yleisö tykkää sellaista. Kyllä. Varmaan molemmissa pointeissa kyllä puolensa. Jos mennään sitten tuohon Strongman Champions Leagueaan, eli sä oot toinen omistajista, jos oikein on käsittänyt, niin miten tämä syntyi tämä firma? Miten te päätitte lähteä järjestämään Strongman-kisoja? Joo, siis mä oon ollut siitä asti, kun mä loukkaannuin, eli kun mulla oma kisaura loppui, niin oli semmoinen kattojärjestö, perustettiin kuin IFSA, kansainvälinen kattojärjestö, ja mut valittiin siinä siihen järjestöön 95 niin kilpailijoiden edustajaksi, eli mä ajoin niin kuin kilpailijoiden etuja siinä, ja se oli sinne vuoteen 2007 asti voimissaan. Sitten se lopetettiin ja sitten mun kollegan kanssa Marcel Mostertin, joka hänkin oli siinä IFSA-toiminnassa mukana, niin hänen kanssaan sitten pähkältiin, että ei halus vielä tästä lajista niin kuin siirtyä kokonaan pois, että mitäs tehdään, ja se sitten päätettiin perustaa tämä Strongman Champions League, eli sitä nimeä tietysti paljon pyöriteltiin päässä, että mikä olisi semmoinen hyvä nimi, ja meillä oli hyvät suhteet sitten kansainvälisiin TV-kanavoihin muuta, ja tehtiin sitten sopimuksia ja lähdettiin pyörittää tätä sarjaa. Alkuun meillä oli, muistaakseni ensimmäiset vuodet, meillä oli 7 osakilpailua kansainvälisesti, ja siitä se koko ajan nyt on laajentunut sitten tähän 16 osakilpailun vuodessa. Joo, ollut kyllä hyvää kehitystä. Mitäs ne on just ilmeisesti samaan tapaan kuin esimerkiksi maailman vahvin mies, te striimaa
teidän kisoin, vaan ne tulee sitten TV-lähetyksinä. Eli ilmeisesti teillä on vieläkin niin se toimintamalli, että TV-diilien kautta sitten. Joo, kyllä se vahvasti on niin kuin, meillä on lähes 100, tai tällä hetkellä olla yli 100 maatakin, mikä lähettää tai näyttää tuon koko sarjan ja se on niin kuin se meidän vahvuus ja se kiinnostus kuitenkin TVn puolella on niin vahva, niin ja edelleenkin itse koen, että se on niin kuin mikä on meitä niin sanotusti pitänyt pystyssä se tämä kanava vahvuus ja näkyvyys sitä kautta. Niin se on tietysti varmempaa tuloa kuin sitten se, että jos se on striimi, myydään erikseen joka kerta, niin sitten joutuu jännittämään, että paljon sieltä sitten tulee per tapahtuma aina. Niin, kyllä se on niin kuin jossain vaiheessa se varmaan tuo kanavapuolikin voi olla, että se muuttaa sitten meilläkin muotoaan tuohon striimaukseen, mutta tällä hetkellä edelleenkin sitten mennään tuolla, että se on meille ollut se toimiva systeemi. Kyllä. Tälleen tietysti urheilun seuraajana ja muuta olisi kiva nähdä ne teidänkin kisat suorana, että toivottavasti molemmat on jossain vaiheessa mahdollisia. Että. Niin, se on paljon tietysti sitten kanavoista, että totta kai jokainen kanava haluaa sen näyttää sitten, että kanavatkin, että he saavat sitten katsojia, ettei Totta kai. Tietysti jos siihen tulee striimi rinnalle, niin se vie sitten totta kai katsojia pois sitten niiltä kanavilta, että sehän siinä on tällä hetkellä. Kyllä. Se ristiriita niin sanotusti, että olisi molemmat. Joo, eikö Suomessa teillä on tuo katsomossa taitaa olla MTVn? Joo, siis meillä on kaikki Suomen kilpailut, ne näkyy MTV3 pääkanavalla ja itse sarja sitten on ne tulee MTV Maxilta ja sitten MTV Urheilukanavilta ekana ja sitten ne siirtyy Maxille. Tää tonne katsomaan, anteeksi. Joo, niin että se on se sitten viimeisenä siellä. Joo. Eli sinne vaan sitten kattelemaan niitä. Mä ajattelin tuossa vielä, että miten te sitten valitsette näitä urheilijoita tänne, että siinäkin seurannut nyt muutaman vuoden vähän tarkemmin, niin aina tulee uusia urheilijoita ja Suomestakin sitten uusia nimiä, niin jos joku nyt ajattelee Suomessa on strongman urheilijat, niin miten pääsee kisaamaan teidän kisaa? Joo, siis sehän mun mielestä meillä se järjestelmä, mikä on, niin se on mun mielestä tosi, ja se antaa mahdollisuuden myöskin sitten uusille kilpailijoille tulla näyttää sitten niin omaa talenttia, että esimerkiksi Suomesta niin on nyt viime vuonna oli kisaamassa muun muassa Tuomas Lindroos ja sitten totta kai Mika ja Heikki Pohjonen ja sitten Jesse. Sitten taisi olla Aholan Samikin kävi kisaamassa, eli aika moni pääsi. Sitten ja muutamille muillekin lähti kutsu, mutta sitten eri syistä sitten ei ollut mahdollisuutta lähteä kisaamaan. Ja sitten kansainvälisesti myöskin eri maista niin me kutsutaan uusia kilpailijoita, mutta se perustuu aika paljon siihen, että myöskin, että kyllä me niin seurataan eri maiden kilpailijoita ja sitten niiden kehittymistä, ja jos siellä
sitten ollaan niin kuin maan mestaruuskilpailussa siellä kärkikahinoissa mukana, niin sitten voi se kutsu kolahtaa. Kyllä, kyllä. Eikö teillä muistaa se, että teillä on diili niin kuin Suomen vahvimmankin kanssa, että se voittajalla on sitten johonkin teidän kisaan pääsy, muistaisin viime vuodelta ainakin. Joo, kyllä meillä on ollut vahva yhteistyö Suomen vahvimieskisan kanssa täällä Suomessa, että sitä kautta sitten on mahdollisuus lunastaa sitten kutsukisoihin. Niin, ja olihan teillä nyt paljon enemmänkin suomalaisia nyt tuo kesällä Kalajoella. Mäkin olin paikan päällä katsoa sitä ekaa päivää, kun teillä oli noin sit painoluokkien Kyllä, MM-kisat, joo. niin siellähän oli kasa suomalaisia sitten, että voi niin kuin pienemmistäkin painoluokista sitten päästä teille kisaamaan. Joo. Muuten tuohon painoluokkiin, niin mehän tehtiin ensimmäinen alle 105 kilosten MM-kisa. Mehän tehtiin jo se 2000-luvun alussa, eli silloin siitä on muuten se alle 105 kilosten historiikki on lähtenyt sieltä. Eli se tehtiin Kiinassa silloin 2000-luvun alussa. Että sekin on jo aika niin painoluokka, noihin painoluokkiin, niin silläkin on aika pitkä historia jo. Kyllä, ja se on tosi mielenkiintoinen, ainakin nyt Suomen vahvimmassa, niin tosi mielenkiintoinen painoluokka tulee olemaan, että nyt kun se on vielä erikseen sitten, että niillä on ihan omat kisat sitten erikseen tuosta avoimesta luokasta. Niin. Joo, mehän tehdään se alle 105 kilosten semifinaali, niin sehän tehdään täällä Liperissä, niin ollaan siinä sitten mukana järjestämässä sitä. Joo, siitä tulee kyllä varmasti hyvä kisa. Onko teillä nyt tulossa se painoluokkien MM-kisa myös tänä vuonna? Tänne Suomeen se ei kyllä tule, että meillä on edelleenkin ne neuvottelut käynnissä, että järjestetäänkö se tänä vuonna, mutta Suomeen se ei tule joka tapauksessa. Okei. Onko teillä tämän Icemanin, varmaan on sitten kesällä, onko se Record Breakers on Joensuussa varmaan, onko muita Suomeen tulossa? Itse asiassa kesällä ei ole Record Breakers nimellä, vaan se kulkee nimellä maailman vahvin viikinkikisa. Okei. Ja se ajankohta on 28. 29.6. Okei, onko se Joensuussa? Joo, paikkakunta on tämä Joensuu. Okei. Sitä sitten odotellessa. Miten muuten toi teidän kausi, niin viime vuonna tämä sitten lähtee, niin tämä Iceman ja sitten oli Karibiaa ja muuta, niin onko samanlaista tänä vuonna odotettavissa? Joo, itse asiassa meillä piti kausi alkaa viikko ennen Icemania Dubaista, mutta se siirtyi tuohon huhtikuulle, eli nyt tämä Iceman on niin kuin kauden avauskilpailu ja siitä sitten huhtikuussa mennään Dubaihin ja niin edelleen, eli kyllä, eli ympäri maailman kierretään sarjan suhteen ja kausi loppuu sitten sinne marraskuun finaaliin. Ja jos joku ei tiedä, niin teillähän jokaisesta osakilpailusta saa pisteitä. Oliko jotkut sijat, mistä saa pisteitä vai saako kaikki ja sitten nämä lasketaan yhteen siellä finaaliin ja finaalista sitten lähdetään liikkeelle niin kuin näistä asetelmista sitten. Joo, kaikki ei saa pisteet, että 8 parasta saa pisteet ja sitten on niin kuin tietty määrä kilpailuja, mitä kilpailija voi vuodessa kiertää, on se maksimimäärä kilpailuja ja todellakin sitten eniten pisteitä keränneet
top 10 ja sitten kutsutaan sinne finaaliin. Joo, ajattelin, että tuossa viime vuonnahan Reino Nel voitti sitten tämän just Mikan kanssa siitä puhuttiin, että on hurja kaveri kyllä, Joo, Reino. kyllä, hän on oikein superlahjakkuus, että ensimmäinen esiintyminen oli Hollannissa, ja sieltä kaikissa lajeissa lajivoitto, aivan käsittämätön tapaus. Sitten tietysti tuo finaali, ensimmäistä kertaa finaalissa ja sieltä myöskin voitto, niin on kyllä semmoinen superlahjakkuus, että toivottavasti hän saa kutsumaan vahimieskisoihin, koska ehdottomasti ansaitsee sen ja uskon, että itse uskon, että hänellä on niin kuin, hän varmasti sinne jos pääsee nyt, niin yllättää kyllä varmaan monet muut kanssakilpailijat ja yleisön kanssa sillä vahvuudella, että kaikki ominaisuudet, mitä voimilta löytyy. Ehkä aika voisi verrata tuohon Hooperiin paljon niin kuin vahvuuksilta, että aika samantyyppinen kilpailija on kyllä. Joo, ihan sama itse asiassa sanoin Mikalle, että just vertasin sitä Hooperiin, että semmoinen atleettinen ja ei mikään isoin, mutta nopea ja sellainen yleisatleettisuus vaan semmoinen, että hyvä Kyllä, hän kilpaili tai pelasi pitkään ennen siirtymistä tähän niin rugbyssa, eli sitä kautta on kyllä varmaan saanut kaikki niin kuin räjähtävät ominaisuudet ja liikkuvuudet sitten siihen kehoon, mitkä on totta kai tässäkin lajissa niin kuin todella vahvassa ominaisuuksissa. Kyllä. Mennään kohta tuohon sitten Icemaniin ja lajeihin ja osallistujiin, mutta onko sulla jotain, ketä muita on semmoisia top, tai sanotaan niin pari kolme semmoista huippua, ketkä on kisaamassa teillä tänä vuonna? No Evans Nana on pakko mainita, koska hän on noussut ihan raketinomaisesti. Ensimmäinen kilpailuhan oli täällä Suomessa kansainvälinen. Kukaan ei häntä tuntenut tässä pari vuotta sitten ja nyt hän on niin kuin noussut ihan raketinomaisesti tuonne kansainväliseen kärkeen, että ihan aivan mieletön kilpailija. Ja myöskin sitten osaa ottaa yleisö, eli kisassa kuin kisassa, niin hän on kyllä niin kuin yleisön ehdoton suosikki, että ihan huippukaveri kyllä kilpailijana sekä ihmisenä. Sitten toinen, tai tuossa on jo kolme, eli anteeksi kaksi, mutta sitten se kolmas ootahan nyt, tuossa on kun on niin monta, mutta vähän niin kuin samalla tavalla noussut, mutta on niin Kane Francis Englannista, joka on periaatteessa aika samanlaisella nopeudella kuin Evans tullut tuonne ihan niin kuin kärkikahinoihin mukaan. Mä kutun häntä semmoiseksi pitbulliksi, koska suhteellisen lyhyt verrattuna moneen voimamieheen, mutta sitten se voimataso on taas niin kuin aivan järjetön. Kautta sitten nopeusvoima ja liikkuvuus niin on ihan huippuluokkaa. Joo, se on pärjännyt ihan hyvin tuolla Giants Livenkin kisoissa, että nyt oli vain joku loukkaantuminen
mikä, Joo, että joutui hän oli, leikkauspöydälle. kyllä hänet leikattiin ja reisivamma ja mutta varmasti ja toivottavasti ehkä loppuvuodesta hänet nähdään vielä jo taas takaisin ensimmäisissä kisoissa. Kyllä. Miten sitten vielä tuossa puhuin tai sanoin tuon Giants Live, ja miten sä näet niin kuin Champions League, miten te asemoidutte niin kuin, tai mietitte itseänne näiden muiden joukossa, että jos mietitään Giants Livea ja World Strongest Mania ja sitten on Arnoldsia ja näitä, niin miten te näette niin kuin itsenne siellä niiden joukossa? No ei, siis voi ajatella, että okei, noilla on varmaan kauhean kilpailu keskenään. Mä oon tuntenut Colin Pricein, eli Giants Life perustaja, niin varmaan ainakin 30 vuotta ja me ollaan hyviä ystäviä keskenään. Ei meillä ole mitään niin kuin semmoista keskinäistä kilpailua. Me tehdään hyvää yhteistyötä ja ei sen suhteen ole niin kuin mitään sellaista, että me tehdään meidän sarjaa ja he tekevät Giantsia ja meiltä menee paljon kilpailijoita sinne Giantsiin ja sieltä tulee kilpailijoita myöskin meidän puolelle kilpaileja, että ei siinä ole niin kuin minkäänlaista sellaista vastakkainasettelua, että sama koskee maan vahvimieskilpailuja. Mäkin olen ollut siellä, olin vuoteen 2004 asti koko ajan mukana toiminnassa, niin ei meillä ole niin sen suhteen mitään semmoista keskinäistä kilpailemista. Että. Joo, kyllähän tähän mahtuu toimijoita, että jos silleen, tietysti näitä on vuosien aikana tullut ja mennyt sitten erilaisia tai kirjainkombinaatioita, että Joo, mutta mä koen niin kuin pitkälti, että se yhteistyö sekä kansallisesti että kansainvälisesti, niin sillä, että tätä lajia saadaan vietyä eteenpäin ja kasvatettua, sillä jos lähdetään kilpailemaan jotain toista vastaan tai muuta, niin ei se vie kuin lajia taaksepäin. Niin, miten sä näet, muista Mehtälän Jarkon kanssa, kun juteltiin, niin kysyin samaa siinä, että mitä sä näet tällä hetkellä niin kuin vahvin lajien, että jos sulla on kuitenkin pitkä historia tämän lajin parissa, niin mikä sen tilanne on nyt versus vaikka 10-20 vuotta sitten? No joo, jos mennään siis aidosti, hetkinen, pitää ihan laskea vuosia, mutta mennään Suomessa, jos mennään ajassa taaksepäin, kun oli Nummisto, Suonenvirta, Ahola, Kiri, Virtanen, niin kyllähän ne oli niin kuin tämän lajin Suomessa niin kulta-aikoja, että silloin suosio oli niin kuin, totta kai, siellä oli kilpailijoita, jotka pärjäs maailmalla ja ihan älyttömän hyvin ja tuli tulosta ja kaikki tunsi nuo mainitsemani henkilöt hyvin ja ne veti kyllä sitä ihmistä kisoja katsoa silloin todella vahvasti. Siinä oli pieni heidän jälkeen niin oli pieni laskuvaihe mutta sitten se suosio lähti taas kasvaa ja tietysti tällä hetkellä niin etenkin Törrö ja sitten no totta kai Jarkko on tehnyt vahvaa työtä tuon lajin eteen muutenkin ja sitten Jesse, niin kyllähän tämä laji on alkanut kasvaa myöskin Suomessa. Nythän se on ollut etenkin täällä päässä kun mikä on täältä kotoisin, niin kyllähän meillä katsomot aina täynnä on ihmisiä. Joo, tuntuu, että Joensuu on semmoinen niin kuin vahvin lajien keskittymä tällä hetkellä. Ja sitten vielä, että onkohan meillä täällä Suomen vahvin nainenkin, Salla Romo, että kyllä Sallakin niin kuin
niin kuin tuossa naisten puolella, niin on tehnyt niin kuin tosi hyvää työtä laji eteen ja saanut sitten myöskin omalla menestymyksellä kasvatettua tätä lajia. Ihan varmasti näin. Sitten jos mennään siihen Iceman, jos tehdään pientä ennakkoa siihen kisaan, eli 2. ja 2. tätä kuuta, niin Joensuun torilla Iceman kisa, ja mä ajattelin, että jos mä luettelen noita osallistujia ja Joo, vähän niiden, mitä heillä on tuloksia tullut, ja jos sulla on jotain enempää kertoa sit niistä vielä, että mitkä on heille hyviä lajeja tai muuta, niin joo, mulla on tuossa sitä mukaan, kun olette tuolla Instassa näitä julkaissut, niin ekana oli Pynnösen Jesse, eli kaksinkertainen Suomen vahvin, toisena ollut siis 2 kertaa, ja sitten oli siellä Joensuun Record Breakersissa 4. nyt kyllä. viime vuonna. Ja Jessehän on noissa varmaan jo ihan maailmallakin ihan hyvä noissa kaikissa rekanvedoissa ja muissa, missä on köydestä pidetään kiinni. Kyllä, kyllä. Henkilökohtaisesti hän on ehdottomasti yksi niin kuin kansainvälistikin yksi maailman parhaimmista rekan tai metsäkoneen tai mikä tahansa siellä perässä sitten tuleekin, niin vetäjistä, että aivan käsittämätön siinä lajissa. Plus sitten, että pitolajeissa niin sama juttu, eli ne sormet on kyllä niin kuin jäätävän kovat, eli sitä pitoa löytyy niin paljon niissä, että niissä kanssa. Ne on niin kuin ne lajit, missä hän on ehdottomasti kansainvälisesti yksi maailman parhaista. Kyllä. Jesse on paljon kisailu noissa grippilajeissa ja näissä myös niin kuin vahvilajien ulkopuolella, että sieltähän se Kyllä. tulee sitten. Sitten 2. oli Turkista Ayub Muhammed. Tämä oli itselle vähän tuntematon, mutta oli Turkin vahvin mies viime vuonna ja oli SCL-finaalissa myöskin. Joo, eli hän lunasti sen paikan sinne finaaliin, koska meillä on se, kun Turkissa, tai missä nyt järjestetäänkin sitten finaali, niin maalla on mahdollisuus saada 1 vai 2 edustajaa sitten siihen finaaliin ja nyt hän oli niin kuin mullekin niin kuin uusi tuttavuus. Ensimmäisen kerran tapasin hänet siellä finaalissa mutta kauhean kokoinen kilpailija kyllä ja etenkin punneru, hän on muun muassa tukilauttanut 201 kiloa, eli se on punneruslajit ja kaikki olkapäälajit on niin kuin hänen se suuri vahvuus. Mutta sitten taas maastavetokin on lähemmäksi 400, niin ei sekään mikään huono ole. Ei ole. Tiedätkö sä yhtään, minkälainen skene on niin kuin Turkissa? Itsellä ei ole mitään hajua, että Joo, onhan meillä ollut Turkissa, kun meillä on ollut monet finaalikilpailut etenkin Turkissa, niin siellä on, sanotaan se top 3 kärki niin se on jäätävän kova. kyllä. Sitten 3. oli George Suleiman Hollannista. Siellä oli kaksi kolmossijaa oli viime vuodelta noissa osakilpailuissa. Joo, eli George taitaa olla kilpailun nuori osaottaja, hän on 26-vuotias ja aivan mieletön. Hänen isänsä Simon Suleiman hän kilpaili meillä pitkään toimii nykyisin kollega tuomarina myöskin ja no siellä on valmennus sitten, isä on valmentajana, niin ja geenit on periytynyt sieltä, vahvat geenit, niin kyllä se George on kyllä
todella, hänet mä koen, että hän on semmoinen tulevaisuuden vielä, koska on niin nuori, niin tulevaisuuden lupaus ihan kansainvälisen maailman huippuaste ja kaikki liikkuvat lajit, merimieskävelyt, kehikon kannot ja etenkin maastaveto. Hänkin on vetänyt yli, muistaakseni jo sen väärin muista, hän on vetänyt 420 kiloa jo maasta. Eli todella, ja etenkin kaikki maastavedot, mitkä tehdään toistoina, niin hän on yleensä niissä aina ihan kärkikahinoissa. Ja punneruslajit hänellä on ollut se niin kuin heikkous aikaisemmin, mutta tällä hetkellä hän on niihin panostanut paljon ja on sen 180 sillä tukillakin työntänyt, eli ihan sanotaan niin kuin kokonaisvaltaisesti todella vahva kisaaja. Sitten neljäntenä taas suomalaiset väriä, eli Heikki Pohjonen oli viime vuonna toisena siellä painoluokkien MM-kisoissa alle 130 sarjassa. On toki pärjännyt Suomessakin Suomen kisoissa aikaisemmin. Joo, Heikki on mun mielestäni hän on sellainen kilpailija, joka on kehittynyt vuosi vuodelta paremmin. Heillä on nyt valmentajana Aivar Smauskelis, kaikki varmasti hänet tuntee. Ja kehitys on ollut tosi koko ajan ylöspäin menevää ja tuo oli osoitus siitä tuo alle 130 kilosta MM2 sija myöskin ja kantolajit on hänelle tuottaa ongelmia, eli niin kuin itselläkin silloin aikoinaan, niin se jostain kumman syystä sitten tuppaa sitä huimausta tulemaan, kun tuohon rintakehään tulee joku paino, eli sellaiset lajit niin on hänelle se heikkous, mutta muuten muissa lajeissa niin uskon, että on vahvoilla. Kyllä, toivotaan näin. Sitten viidentenä Andrea Invernissi Italiasta voitti Puolan osakilpailun viime vuonna ja Kyproksella oli 2. No Andrea on samaa koko kuin Mika. Taitaa olla joku sen sentin lyhkäisempi, 201 pitkä ja 38-vuotias, eli vielä on vielä on vuosia jäljellä. Punnerus taas, maastaveto ja kantolajit sopivat hänelle tosi hyvin. Eli taas yksi semmoinen, jolla näpit pitää ja selässä on todella paljon voimaa ja sitten myöskin olkapäissä. Eli voisi olla yksi peräti podium-kandidaatti kyllä tässä Iceman-kisassa. Sitten 6. Peter Juhas Unkarista oli toisena Puolan ja Kyproksen osakilpailuissa. Joo, no Peter on kyllä nyt niin kuin, etenkin viime vuonna niin omasta mielestäni hänellä oli useampia palkintosijoja, nuo oli ne parhaimmat, mutta kehittynyt tosi paljon lajissa ja hyvänä päivänä ehdottomasti palkinto sijaan mahdollisuus, mutta sitten yksi, että hänellä aika paljon niin kuin se myöskin menee semmoista vuoristorataa, eli sitten voi olla, että on palkintopallilla ja sitten seuraava kisa onkin sitten sijaluvuilla 7 tai 8, että on vaikea sanoa. Mutta tämä on tietysti, kun tämä on kauden avauskilpailu, niin
tässä vaiheessa vuotta, tuossa on ollut pitkä kausi takana, niin saa nähdä, että miten niin kuin kaikkien kilpailijoiden kohdalla, että tämä on aika aikaisin, että saa nähdä, miten se on sitten se palautuminen viime kaudesta ja nyt, että miten se on lähtenyt käyntiin, niin. Mutta ehdottomasti kyllä mä uskon, että 5 sakki on mahdollisuus päästä. Niin, se on tässä lajissa aika tärkeää, että miten se piikkaus onnistuu ja onko siihen ollut minkälaisia mahdollisuuksia, että ehkä just monissa lajeissa näkee paljon tasaisempaa suorittamista, kun sitten täällä se on tosi paljon kiinni siitä, että miten se kuntohuippu osuu sitten kisoihin. Kyllä. Ja kun meilläkin toi kausi on niin pitkä, kun se kestää marraskuuhun asti ja sitten ehdottomasti on totta kai pakko pitää breikki sitten kovista harjoituksista ja suurimmalla osalla, kenen kanssa on jutellut, niin sitten se uuteen kauteen valmistautuminen lähtee vasta vuodenvaihteen jälkeen, niin tietysti tähän kisaan se on pari kuukautta, niin toiset sopeutuu siihen nopeammin kuin toiset, että saavat sitten sitä kuntopiikkiä korotettua, mutta vähän arvotukseksi jää kyllä, että kellä se kunto on nyt sitten tulevaan kisaan niin riittävän korkea sinne korkealle sijoille. Kyllä, sitten oli 7. oli Brian Kiehton. 2 kertaa oli 4 siellä viime vuonna noissa osakilpailuissa. Joo, Brianhan tuli tähän itse asiassa viime vuosi oli ensimmäinen vuosi, kun hän tuli Champions League osakilpailuihin ja mukaan ja kyllähän niin kuin omalla talentilla, voimilla ja sitten myöskin esiintymisellään niin vakuutti, että ehdottomasti kuuluu näihin kisoihin ja mitä nyt on katsonut itse hänen valmistautumistaan muun muassa tähän Icemanniin, niin siellä on yksi ehdoton voittajakandidaatti tulevaan kisaan, että nuo treenit on ollut jäätävän kovia kautta sitten että tosi vakuuttavaa työtä on tehnyt. Laitetaan nimi muistiin. Sitten 8. Kevin Heisleker Hollannista ja viime vuonna Hollannin vahvin voittaja ja sitten SCL-finaalissa oli sitten 3. Joo, no Kevin on taas sitä superjätti ryhmää, eli pituudeltaan samaa luokkaa kuin Andrea ja Mika. On todella vahva periaatteessa kaikissa lajeissa, eli kaikki lajit soveltuu hyvin hänelle. Et en mä oikeastaan hirveästi niitä heikkouksia hänen kohdallaan näe ollenkaan. Siinä olisi taas yksi semmoinen jonka nimi kannattaa panna mieleen, että varmasti taistelee ihan kärkisijoituksesta. Sitten varmaan mies, joka ei hirveästi esittelyä kaipaa, mutta esitellään nyt kuitenkin, eli Mika Törrö, 5-kertainen Suomen vahvin voittaja, nyt tuolla Record Breakersissa oli 2 vuotta peräkkäin niin toisena. Joo, no Mika on superlahjakkuus samalla tavalla kuin Nummisto aikoinaan, eli myöskin iän puolesta kilpailee edelleenkin kansainvälisesti aivan korkeammalla tasolla, eli ja henkilönä niin kuin sellainen aivan mieletön, eli se kilpailun lähteminen aina ja siihen valmistautuminen on niin kuin
huippuluokkaa ja kaikki tiedetään, että kaikki rekavedot, kaikki vedot on hänelle samalla tavalla kuin Jesse, niin ehdottomasti yksi maailman parhaista. Näppilajeissa taas sama kuin Jesse on ehdottomasti yksi maailman parhaista. Ne sormet vaan ei niin kuin irtoa, kun ne laitteesta ottaa kiinni, niin tuntuu, että ne kestää ikuisuuden. Hänellä on muun muassa siinä se lajissa, mikä täälläkin tullaan näkemään, me kutsutaan sitä nimellä Viking Hold, eli monelle se voi olla tuttu nimellä Wrecking Hold, niin siinä lajissa hänellä on muun muassa maailmanennätys hallussa SCL:n puolelta, niin on vahva kaveri. Hänen heikkoutensa on ollut ne punneruslajit ja etenkin nyt kun hänellä on ollut ongelmia olkapään kanssa, mutta tässä Icemanissa meillä ei punneruslajia ole, mikä tietysti on Mikan kannalta todella hyvä. Kotikisa, ehdoton palkintosija kandidaatti. Kyllä, ilman muuta. Ja jos joku ei ole kuunnellut vielä, Mikan kanssa tehtiin just tuossa viime kuussa tehtiin yksi jakso, niin sitä kannattaa käydä kuuntelemassa sitten Mikan mietteitä. Sitten 10. itselle on uusi nimi, Patrick Aibel Saksasta, oli Saksan vahvin kisoissa toinen viime vuonna. Kyllä. Joo. Hänet ensi kertaa tapasin Etelä-Afrikan osakilpailussa viime vuonna ja jos en väärin muista, niin sieltä tuli sijoitus 5 tai 6 oli ensimmäinen Champions League osakilpailu. Aivan mielettömän kova kilpailija, plus sitten kuuluu tähän sarjaan uusia vahvoja tulokkaita ja varmasti tulee kansainvälisesti olemaan näitä uusia nimiä, jotka tulee menestymään samalla tavalla kuin George. Vaikka George on tietysti kilpailu jo pitemmän aikaa nuoresta iästä huolimatta, mutta lasken Patrickin siihen samaan ryhmään, eli varmasti tänä vuonna tai viimeistään ensi vuonna hän tekee kyllä vahvan läpimurron kansainvälistä. Sitten on Jenkeistä Dylan Gardner, katsotaan ainakin, että 3 kertaa Nebraskan vahvin mies. Taisi olla muutama sijoitus sitten keskipositioon jossain SCL-kisoissakin. Joo, hän ei ole SCL-kisossa itse asiassa aikaisemmin kilpailu. Hän oli, jos en väärin muista, niin oliko hän toinen USS Nationalsessa. Joo, aivan siihen sekoitin kyllä. Siinä Pro-sarjassa ja tämä on hänen ensimmäinen kansainvälinen kilpailu Yhdysvaltain ulkopuolella. Vahva on vaikea näin niin kuin arvioida mutta viime vuonna esimerkiksi semmoinen uusi kaveri nousi myöskin Jenkeistä, Nick Worthman, joka oli Icemanissa toinen. Eli voi olla niin kuin todellakin yllätys monelle ja tulee ja korjaa koko potin. Todella vaikea sanoa. Yhdysvalloissa tulee, siellä on niin paljon, todella paljon tosi vahvoja voimiehiä tällä hetkellä ja se lajin suosiokilpailijoiden suhteen on aivan äärettömän iso. Sieltä tuntuu, että sieltä tulee ihan liukuhihnalta näitä uusia nimiä. Mutta vahva uskomus on, että voi olla, että yllättää monet. Joo, mielenkiinnolla seurataan. Sitten viimeisenä Virosta Ervin Toits,
Tuuts, joo. Viime vuosi ei tainnut mennä niin hyvin, mutta sieltä on niin kuin SL-finaaleissa, oliko toinen 3 vuotta sitten, 22. Ja, Joo, kyllä. Ervinillä oli viime kausi meni hieman alakanttiin, mutta pitkään kilpailu on niin kuin semmoinen taas kilpailija, joka hyvänä päivänä voi päästä sinne palkintopallille. Videoiden suhteen, mitä on katsonut, on todella panostanut vahvasti noihin treeneihin ja näihin lajeihin, mitä täällä on treenannut ulkona paljon. Eli tietysti kun tämä Iceman tapahtuu tuossa Joensuun torilla ja se on ulkotapahtuma, talvinen olosuhde, niin se tekee se oma haasteensa ja siihen Ervi on tietysti panostanut niihin kun on tähän kisaan valmistautunut. Saa nähdä, että hän on pitkään ollut mukana ja on tullut menestystä, mutta on myöskin ollut niitä vähän heikompia vuosia, niin kuin tuo viime vuosi, mutta edelleenkin hyvänä päivänä niin kuin tulokset hänellä näyttää, niin on mahdollisuus mihin vaan. kyllä. Jos katsotaan vielä noin lajit tuosta läpi, eli mä en tiedä, onko mulla lopullista listaa tuossa, mulla ei ollut ainakaan sitä Wrecking Ball holdia tuossa, mutta säkiheitto taitaa olla ensimmäinen. Joo, ne ei, vielä siellä on niin kuin niitä ei ole laitettu järjestykseen, mutta mäpä sen järjestyksen tuosta näen sulle saman tien, että aukasen ton tossa. Elikkä perjantaina, no nyt se tietysti just silloin kun pitäisi, niin lähtee viemään sitä jostain kumman syystä poispäin. No niin. Joo, perjantaina kun kilpailu, tuo Iceman-kisa, se alkaa kello 18. Ja meillä on niin kuin, yleisön kannalta meillä on mahtavat aina nämä tapahtumat, eli vaikka me tehdään 4 lajia molempina päivinä, niin se tapahtuman kesto on suhteellisen yleisöystävällinen, eli noin 2 tuntia per päivä. Lähdetään liikkeelle. Ensimmäisenä lajina meillä on se kehikon kanto. Siitä lähdetään liikkeelle. Sen jälkeen meillä on etupito, sitten on merimies ja sen jälkeen tulee tämä wrecking hold, monen tuntemana, mutta meillä se on tietysti Viking hold nimellä oleva laji. Oliko teillä paljon painoa tuossa kehikossa? Kehikossa paino on 320 kiloa. Ja matka on 40 metriä. Joo, 40 metriä. Eli 20 ja 20. Etupidossa paino on 30 kiloa. Sen kaikki tietää, että miten etupito toteutetaan. Merimieskävely, siinä on paino 420 kiloa ja siinä on matka kanssa 40 metriä. Ja Viking Holdissa paino on 300 kiloa. Okei. Merkkari on ainakin kohtalaisen raskas. Meillä oli viime vuonna se sama paino ja lajin voittaja Kane Francis vei sen muistaakseni ja väärin muista, niin 17 sekuntia.
Se on kova kyllä. Et Se mietin just, on kova. Se että on kova. Suomen vahvimmassa se oli 400 ja siellä ei hirveän moni saanut sitä maaliin edes. Että siinä mielessä Joo. tämä ero just tämä kansainväliseen sitten tasoon. Miten sitten kakkospäivä? Joo, lauantaina me aloitetaan kello 16 ja siellä lajit on, me lähdetään liikkeelle sitä metsäkoneen vedosta. Se on tullut meillä, se on nyt ollut useamman vuoden niin kuin tuossa oli puhetta aikaisemmin, kun puhuttiin, että niin ne kärkisijat on yleensä ollut joko Mika tai Jesse. Siinä se on ollut. Mika tai Jesse on vienyt sen lajiin. Sitten on säkiheitto, on toisena lajina. Se korkeus on 4,5 metriä. Ja kun on talvikisasta kyse, niin säkkien painot on hieman kevyemmät verrattuna kesäiseen olosuhteeseen. Eli siellä on painot, niitä on 6 säkkiä, 18, 20, 22, 24, 26 ja 28 kilosta säkit. Tuossa kanssa Mika ja Jesse on ollut hyviä tässä lajissa. Joo, kyllä. Meillä on painavin säkki oli siellä World Record Breakersissa, mikä oli tässä, se viimeinen säkki oli, jos en väärin muista, niin viime vuonna oli 36-kiloinen. Se on jo aika huima säkki, missä Aivar Smauskelis muuten teki uuden maailmanennätyksen just siinä säkiheitoissa. Se oli aivan mieletön se. Mutta myöskin tuossa lajissa säkiheitossa, niin Mikallahan on ollut hallussaan se maailmanennätys, että se sopii, tuo säkiheitto sopii kyllä suomalaisille myöskin. Maastaveto toistoina. Ja riippuen nyt, meillä on se paino vielä niin sanotusti hieman auki, mutta tällä hetkellä sen 320 kiloa, mutta se voidaan vielä muuttaa, tai voi olla, että se vielä muuttuu 330 kiloa. Mä katsoin Instassa, että teillä oli siinä lajin kohdalla, se oli se sama kone, mikä oli tuolla Kalajoella. Tuleeko se olemaan? Se tulee olemaan se, okei. Okay. Juuri näin. Se tulee olemaan se sama laite. Se on ihan peruskorkeus, vetokorkeus ja se laitteena se on kyllä todella toimiva, että toimii hyvin tuossa lajissa. Joo, mä tykkäsin kanssa, että se oli kuitenkin kohtuu lähellä niin kuin perusmaastavetoa, että kyllä. Ehkä siellä jostain automaastavedon ja perinteisen välistä jo semmoinen välimuoto. Kyllä. Joo, tuossa niin kuin laitteessa se paino on, se, ainakin mitä kilpailijat sanoo, niin se on niin kuin lähempänä sitä normimaastavetoa ja sitten sen painon kanssa me tietysti se painot punnitaan etukäteen mutta kilpailijoidenkin kommenttien mukaan niin he tykkää siitä ja just sen takia, että se on todella lähellä sitä normin tankovetoa, että lajina tosi hyvä ja laitteen. Viimeinen laji on se yhdistelmälastaus. Siinä on meillä 2 Husefel-muotoista säkkiä ja sitten 2 lihalaatikkoa. Ja 130 kiloa joka ikisen paino, eli 130 kiloa on ne säkit. Meillähän se lastaus lava menee vähän, että se lähtee sieltä korkeammalta ja tulee sitten sinne vähän matalemmaksi. Ne laatikot on meillä siinä viimeisenä aina siihen alimmalle. Ne laatikot on mikä on se niin sanotusti haastavin osuus, eli niissä yleensä ne erot syntyy niissä laatikoissa. Monet ottaa ne
ottaa ne tai on kisoissa ottanut ne ehkä väärällä tavalla kyytiin, niin se, vaikka lava ei ole enää kuin 100, taitaa olla 120 se alin korkeus, niin monella kisaajalla se on sitten siihen kolahtanut siihen reunaan joka tapauksessa, koska laatikko on yllättävän korkea, niin se ottaa kyllä huolella syliä, että sen saa sitten siihen lavalle nostettua. Kyllä. Eli kaikki kynnelle kykenevät sitten katsoa 2. ja 2. tokapäivä tätä kuuta Joensuussa, Joensuun torilla. Siellä Salla Romot taisi olla, on selostamassa suomeksi, ja nyt en muista, Kyllä. ketä oli englanniksi, oli sitten joku No, vanhempi herrasmies. joo, Wout de Jong, joka on meillä se seremoniamestari kaikissa SCL-osakilpailuissa. Hyvä menoa, tulee olla hyvä pari juontaa sen tapahtuman kyllä. Hieno homma. Hei, kiitos Ilkka paljon, että olit vieraana. Kiitoksia, että sai olla.